Joo. Hyvin se näyttää tuleva ketut ja semiko kyröstä tuolta vesitornin katolta ja sitten oli 256 häveri näkee pöytyä ja kettu pöytyä Viikon aurasta suuresta ja onksi tuolta Aralinan vuorelta ja sitten hän on 35 kotikuuteen, on 114 puolavuori, arskaa pöösti vuori, AK12 kullan vuori ja oli siinä jotain muitakin sitten. Näköä hiljaa. Liian hiljasta, joo. Ei taida liian hiljasta olla täällä, kyllä. Näköalat on kyllä täällä tornista. Tuollakin on tota noin makkaranpaistajat. Makkaranpaistajat on valmiina. Siellä tuli helvetin hyvä juttu. Ääntä piisaa. Noita rinkola 2016 kyllä todellakin täältä tornin vuodelta ja vierosta. En tiedä kuinka paljon tää mahtaa kuulua, mutta tämmönen pärstä täältä näkyy. Itse Pertta. Mutta näin mennään eteenpäin. Mielenkiintoisessa verkissä. Kauan täällä mahtaa jäätymässä testattaa enää, mutta katsotaan ei ole. Näihin mennään.